Nyt on päivä taas täynnä ja täällä on 26 näyttää tää auto, että on lämmintä. Tuntuu kyllä, että olisi enempi ja semmonen vähän kosteet. Se sato viime yönä. Mutta mä olin töissä tänään ja maalasin siellä yhden huoneen ja vielä tarvii kertaalleen maalata. Maanantaina kysyin, että käykö huomenna, mutta niille sanoi, tai ne sanoi, että tuu maanantaina, ettei silloin väliä. Joo, mutta niin, ja siellä pitää tehdä uusi lattia. Ja ne on semmosia ihmisiä, kun mä en ole niille ennen tehnyt, mutta kun mä olin siinä toisella puolella katua töissä, niin ne käveli, se misis käveli siitä ohi ja kysyi, että niillä olisi kans hommaa mulle. Et, niin, mä oon nyt siellä ollut. Ja, mut kattokaa, mitä ne antoi. Ne antoi mulle kalan. Se edellinen paikka, se antoi mulle aina se antoi mulle perunoitakin ja sit se antoi lisää tomaatteja ja kurkkuja. Ja, mut tämä antoi kalan. Se on hyvä, ei tarvi mitään ostaa. Mut mitä ihmettä mä teen tällä kalalla? Tää on jäässä. Tai nyt se ehkä jo rupee sulamaan vähän. Pitää äkkiä pistää se pois ennen kuin tää rupee haisee. Mä en tiedä mitä mä tällä tekisin. Kun en mä oikein osaa kalaa tehdä, mutta se mihin sanoi, että ei se tarvi pistää kuin pellille vaan ja 10-15 minuuttia korkeintaan uuniin. Et vähän suolaa ja pippuria ja lemonia päälle, mitä mulla ei tietenkään mitään lemonia ole, mutta täällä ei muuten ole nahkaakaan näy tuolla, että tästä on otettu nahkakin pois. Se on itse onkenut tän eilen siitä joesta tai siitä kanavasta, mikä tässä nyt menee tuossa rannassa. Niillä on talo siinä ihan rannassa. Niiden tontti menee siihen rantaan asti, että niillä on vene siinä omassa rannassa. Ja se oli onkinut tämmösen tai millä sit saanut. No ei se ainakaan verkoilla eikä millään semmoisilla ole saanut, eikä, kun ei täällä saa semmoisia käyttää. Eikä katiskoja ei saa täällä käyttää missään järvissä. Intit saa kyllä käyttää, mutta ei kukaan muu pitää onkia. Mutta se oli tämmösen kuitenkin saanut. Onks, niin, no tää on aika hyvän kokoinen, en tiedä. Mitä tällä sitten tekee? En mä tiedä, osaks mä tämmöis tehdä ja sit se kärryää. Ja nytkin pitää olla kohta tää koko auto haisee kalalta. Sitten on täynnä lokkeja tässä päällä. Ja ei tuu mitään. Mä en oo mikään. Kyllä mä joskus kalaa tykkään syödä, mutta se täytyisi olla valmiiksi tehtyä. Vaikka Inteeltä savukalaa. Tää on muuten salmenia tai mitä tää on. Jotain semmoista sanoo, että mikä se sitten on salmeni on toi. Turska ei, kun mikä se on, en mä tiedä. Ei se ainakaan lohi ole. Vai onko se? Ei kai se lohi ole. Salmeni on, en mä tiedä mikä se on. Taimen, olisiko se taimen? Joo, mitä tällä nyt sitten tekisi? Pitäisikö tää ihan oikeasti laittaa uuniin? Kaikkia ne antaa. En mä nyt kehdannu olla ottamatta, kun italialaiset antaa aina makkaraa, ne on vähän helpompia, mutta tämmönen kalanpala, niin en mä osaa kalaa tehdä muuta kuin niitä kalatikkuja tai mitä ne on, kalapuikkoja. Joo, katsotaan mitä sillä tekee. En mä oo kovin innostunut kalaa, kun mä en osaa tehdä kalaa. Mä en oo ikinä tehnyt kalaa, eikä se varmaan onnistus. Joo, mä lähden nyt pesemään noita maalivehkeitä ja mun kädetkin on ihan näköjään maalissa. Ja joo, siinä on nyt, että huomenna ei sit tarvi mennä sinne. Mä olisin kyllä mennyt, mutta no, ei se haittaa. Kyllähän mä olisin voinut mennä. Mä sanoin, että ei mulla ole mitään väliä. Mä voin hyvin tulla maanantaina. Joo, mennään pistään kalan nyt kaappiin ja mietitään, että mitä sillä tehdään. Tuleeko sitä ikinä tehtyä? Pitäisikö antaa naapurille se? Mutta tämmösiä ne antelee kaikkia. Ja joo, no mä lähden nyt pesemään noita vehkeitä ja vien ton sulamaan jääkaappiin ja katsotaan, jos se pantas sinne mun uuteen grilliuuniin. Jos siitä jotain tulis, mä en tiedä. Voihan se sinne heittää, jos ei se onnistu, niin sen voi aina sit heittää vaikka seinään. Koitetaan, jos se onnistuu, niin sit se on hyvä. Tämmönen kalajuttu tänään. Sain kalaa niiltä, missä mä olin töissä.